Tässä on lokari nyt lännen riisukosta, olen kulkenut vaikka missä. Olen käynyt Näpiutissa, Luisissa, Ratulaatissa, Miamissa. Olen kulkenut merta ja mantereita. Tietysti ollaan, kun mä käyn Jyväskylässä, niin ollaan yhteyksissä. Joo, se on oma on ja sitten niin ei tiedä sitä lastenpuolesta yhtään välillisiä, vaan ihan vähän ei tekstiä kerrottiin, mutta niitä ei ole naapuri tuli siihen, että ne kertovat ilman näitä juttuja, kuinka joutuvat aina kaikkeen kouluun. Se olisi mahtavaa, kun olisi Joo, mutta ei silloin ollut niin, mitä